Did it, did it, did. Mulla oli väärä juttu. Mä en tehny mitään. One enemy remaining. Come on, you got this, you got this. Yeah! Oh, damn it! Nice, man, nice. Good job. Sä sanon nice, man. But you are not a man. It's okay. Or are you a man? Maybe I am. Hienosti ammuitsi tätä reissiä pää. Vissiin, mun mielestä nyt reisi vähän. Ei ruutu! Vara! Älä kurkkaukset lataa! Sekin tuli. Hyvä yritys. Tässä on nyt molemmat, jos olis ladannut vähän aikaisemmin. No jää, että me voitetaan silti. Brugel! Inhetka, don't get stabbed. Bad way to go. Wanna go beat this time? Brugel! Okay, let's go! Brugel. Watch out! Take this! This one! Yeah, we got this, Tim! Here we go! Here. Onko siellä joku? En mä tiedä, mä käyn kattoista. Ah, siellä. Mä tiedän, missä ne. Mä oon tuossa tänne. Ai että se on se pää. Ne ei riittänyt. Miten se ei voinut riittää, kun mäkin olin osunut siihen, eikö säkin osunut siihen? Sillä oli niille health regen. Sellaista vastaan kyllä ihan mahdoton nyt taistella tästä. Plus, joo, niillä oli Sky. Saattoi hiilaa kans niitä. Health regen ainakin oli. Taitaa olla tasaa. Joo. Ne on tätä sitä health reachini. No
Voi vittu. Se just pussas, kun mä sit pyrin kimmat taas tunniin. Spike planted. Okei, okay, okay, let's go. Mä en osu tää saa mitään aikaiseksi. Do you believe? Do you believe? Hi! Yeah, I believe. Shit. Yeah. Let's go, let's go! Oh! Oh, fuck. So close, man, sorry. No problem, no problem. Nyt on kaksi jäljen. Miten toi oli close? That must be. A multiverse. Niillä on kyllä Sky. Mutta taas täällä. Ei kai. Oh. No tuot sä kuurakkasit sinne. Mukaan nopeammin kuin minä. Mm. Pitää olla nopea. I've got your go, trail. Let's go. Oh shit, behind you guys. Näikö se mikä riiteikki? Mikä voitto? Good job guys. I love you. Mikä tilanteen lukui? Mä osin yhden headshotin ton koko paskan aikana. Voi vittu. Sometimes it-